Helsinkiä kiertää ensimmäisen maailmansodan aikainen Venäjän keisarikunnan rakentama linnoitusketju. Pääosa linnakkeista on seissyt tyhjillään 100 vuotta ja niistä on riisuttu kaikki mahdollinen irti käytettäväksi muualla. Siitä huolimatta maastosta löytyy edelleen merkkiä juoksuhaudoista, tykkiteistä, tuliasemista ja suojarakenteista. Miksi suurvalta päätyi kaivamaan kalliot täyteen linnoitusrakennelmia on varsin mielenkiintoinen tarina. ...1900-luvun alussa Suomi kuului Venäjän keisarikuntaan. Venäjä kävi 1904-1905 kaukoidässä kiivaan sodan Mantsurian hallinnasta keisarillista Japania vastaan. Sodan alussa Japani saartoi venäläisten kaukoiden laivaston Port Arthurin tukikohtaan ja Venäjä päätti lähettää hätiin myös Itämeren laivastonsa. Merimatka Pietarista Kauko-Itään vei 8 kuukautta ja reissun ainoa lopputulos oli, että laivasto ajoi japanilaisten väijytykseen Tsuhiman salmessa. Japanilaiset olivat seuranneet venäläisten matkan etenemistä kansainvälisestä lehdistöstä, joten heillä oli hyvää aikaa valmistautua kohtaamiseen. Lisäksi japanilaiset käyttivät epäreilusti teknisiä apuvälineitä. Kun tiedustelualus sai näköyhteyden venäläisiin, niin se ilmoitti langattomalla radiolla esikunnalle vihollisen sijainnin, määrän ja kulkusuunnan. Venäjä menetti Tsuhiman taistelussa pääosan laivastostaan ja Japani pääsi sanelemaan rauhanehdot. Laivastonsa menettänyt Venäjä huomasi, että pääkaupunki Pietari on yhtäkkiä aika suojaton mereltä tulevia hyökkäyksiä vastaan. Venäläisten muistissa oli vielä, miten brittiläis-ranskalainen laivasto operoi vapaasti Suomenlahdella 50 vuotta aikaisemmin Krimin sodan aikana. Uuden laivaston rakentaminen on hidasta, mutta kapea Suomenlahti mahdollisti meriväylien sulkemisen rannikkotykistöllä. Suomenlahden kapein kohta sijaitsee Porkkalan Tallinnan tasalla, joten se päätettiin linnoittaa todella massiivisesti. Linnoitusketjun idea on varsin yksinkertainen. Saaristoon ja rannikolle rakennetaan tuliasemat isoille rannikkotykeille. Rannikkotykkien suojaksi rakennetaan pienempiä tuliasemia, ja ettei kukaan pääsisi sisämaan kautta koukkaamaan linnakkeiden selustaan, niin mantereelle rakennettiin puolustuskehä. Venäjä rakensi linnakkeita muuallekin Suomenniemelle ja pitkin keisarikuntaa, mutta tässä keskitytään lähinnä Helsingin maalinnoituksiin. Helsingin puolen linnoitusten keskuspaikka oli Viapori ja linnoitus saikin nimekseen Krepost Sveaborg. Helsingissä rannikkotykkiä suojaamaan rakennettiin 3 puolustuskehää, jotka koostuivat jykevistä kallioon louhituista tuliasemista. Malmilla sijaitseva Ormusmäen linnake on oikein hyvä esimerkki. Se sijaitsee korkealla kalliolla aivan pääradan vieressä. Kallion on louhittu juoksuhaudat, tuliasemat ja majoitustilat. Pohjapiirros ei hirveän paljon poikkea, minkälaisia asemia nykypäivänäkin rakennettaisiin. Tuliasemat tarjosivat toisilleen suojatulta ja ne hyödystyvät maastoa taitavasti. Ja kannattaa tosiaan muistaa, että tämä Ormusmäki oli vain yksi keskikokoinen linnake monien joukossa. Linnoitusten suunnittelu ja rakentaminen alkoi 1907, mutta tahti kiihtyi merkittävästi ensimmäisen maailmansodan aikana. Enimmillään työmaalla oli yli 10 000 työntekijää. Linnoituksia myös modernisoitiin maailmansodan oppien perusteella. Rakenteita vahvistettiin, puolustusasemia hajautettiin rakentamalla teräsbetonisia sivustatuliasemia eli kapioneereja. Linnoitustöihin tarvittiin valtavasti myös puuta. Käytännössä kaikki metsät parturoitiin järvenpäätä myöten. Yleisen kansantarinan mukaan kiinalaiset sotavangit olisivat rakentaneet linnakkeen. Tarina on osittain totta. Venäläiset toivat etenkin metsätöihin työväkeä Kauko-idästä, josta osa oli maoria, osa vankeja ja osa palkattua työvoimaa. 3000 kiinalaiseksi kutsuttu joukko koostui etnisten kiinalaisten lisäksi ainakin mongoleista, tatareista, kalmukeista ja hunkuureista.
Linnuttamisen mittakaava on vaikea hahmottaa. Esimerkiksi nämä lähiöiden kallioihin kaivertut asemat ovat vain ranniketykistön ja laivastoaseman selustan suojaksi rakennettuja tuliasemia. Linnakkeista on enää jäljellä vain jäävuoren huippu. Kalliolinnakkeiden ympärillä on ollut lisää juoksuhautoja, tuliasemia, piikkilankaa ja rakennuksia. Pelkästään nämä Helsingin maarintaman linnakkeet olivat aikanaan suurin työmaa ikinä Suomenniemellä. Ja samanlaisia rakennelmia löytyy muualtakin Suomesta ja kaikkialta Venäjän keisarikunnan alueelta. Rakennustyöt päättyivät Venäjän vallankumoukseen 1917. Armeija oli hajannustilassa ja Suomeen sijoitettuja venäläisiä joukkoja ei kiinnostunut sotiminen, vaan halusivat päästä kotiinsa. Linnoituksella käytiin muutama kahakka Suomen sisällissodan aikana, kun Hangossa maihin nousseet saksalaiset etenevät punaisten hallussa olleeseen Helsingin lännestä ja pohjoisesta. Saksalaiset pitivät kenttälinnoitteita ihan vakavana uhkana, mutta kun venäläiset joukot eivät juurikaan osallistuneet taisteluihin, niin punaisilla ei riittänyt miehiä eikä tietotaitoa niiden miehittämiseen. Itsenäistymisen myötä linnoitukset ja niille jäänyt kalusto siirtyi Suomen armeijan haltuun. Osa rannikkotykistöasemista oli ihan käyttökelpoisia, mutta maarintaman linnakkeet jäivät rapistumaan. Linnoitteista revittiin talteen kaikki hyödynnettävissä olevat materiaalit, kuten teräs- ja puurakenteet, puhelinkaapelit ja piikkilangat. Muutamaa luolastoa käytettiin varastona ja väestönsuojana talvi- ja jatkosodassa. Maalinnakkeet ovat rapistuneet 100 vuotta, mutta silti ne erottuvat monin paikoin maastosta. Ja näitä tosiaan riittää ympäri kaupunkia. Linnakejärjestelmä vaikuttaa yllättävän suuresti nykypäivänkin katukuvaan. Kivetyt tykkitiet jäivät siviilien käyttöön, monen lähiön pääväylät ovat muodostuneet kuin itsestään tykkiteiden mukaisesti. Linnakkeiden jäänteet on määritelty muinaismuistolojen tarkoittamaksi kiinteiksi muinaisjäännöksiksi niiden historiallisen merkityksen takia.